Paloauto. Mitä? Mitä? Vittua just tapahtuu. Tuo reaktio oli kyllä aika hieno. Tule. Ui, nyt lakas. Mulle kävi taas samalla. Mä jäin tänne pilvien yläpuolelle, tai ei liiku mihinkään. Woohoo! Taas Flovi ihan oikeesti. Kuinka kertaa sä oot Nyt siellä? tullaan. Siis mä oon keskellä merta, mitä ihmettä. Taas keskellä merta, ei saatana. Tää on aina pelottavaa tippua mereen. Mä kuolin heti kun mä hyppäsin pois. Noniin. Aja siihen vaan. Siihen Mitä vaan. ihmettä tuo tekee tuo äi? Nyt lentää. Tule! Se lagaa ihan helvetisti. Ui, nyt lähti. Mä oon tänne keskustaan päin menossa. Mä lennän vieläkin täällä. Wuhii! Mä oon mun ilmassa täällä. Ei mä osu jonkin ihmeen rakennukseen. Joo! Stud montage. Nyt lentää, joo, samaa mieltä. Mihin nää lähit? Tää kovaa. Tuu. Breakdance. En oo ikin nähnyt sitä lähtöään kyllä noin nopeasti hakkeen. Breakdance. Oh, kill him. Tule! Tulen. Uju, nyt lähti dia-esitykseen. Hetkinen, mä oon vedessä. Joo. Mitä? Perota. Joo. Todellakin. Nyt lentää. Ui! Tää vaan pyörii niinku joku ihme helikopteri täällä. Minä tuon päältä. Ihan läpäällä. Mä päästä ton päältä. Täältä tullään puuhapete. Miks tää mene suoraan? Täällä kiittää jotenkin. Ui! Mä tipuin just maan alle. Hui, mä oon korkealla, mä tipun alas. Mä oon täällä keskustassa jossain. Mä oon aika kaukana. Todella kaukana. Mä tipuin just äsken maan alle. En mä kuullu. Et enää. Hui. Niin, Hui. tätä kutsutaan bussin lentämään. Siellä sä meet. Siellä se meni. Lähestymme laskua! En mä enää näe, sä menit liian kauas. Mitä? Mitä? Mitä tapahtuu? No bussi niinku taittus 90... Mitä? Mitä? No niin, tää meni ihan kohta rikki. Tuu nyt spotin vierä. No spottiin. Joo, tää räjähti ihan kohta. A few inches later. Ihan kohta. Varmaan tuo hummeri. Mitä mun pitäis sanoa? Ei mitään. Ui! Mitä? Nyt lähti ihan vauhilla. Todella vauhilla. Vinewood kylttiä päin. Tää ei räjähtänyt, mitä ihmettä. Burn rubber, this is how we do it when I'm dipping on the corner. Burn rubber, this is how we do it in Northern California. Slow down, no you can't catch me, I'm on 2.